morjesta vaan ja iltaa kaikille. Ja kiitoksia tähän systeemiin neuvoja ja kiitoksia vaan nyt neuvosta ja muustakin. Niin kun mä en tiennyt tätä systeemiä ollenkaan, niin katsotaan, lähteekö toi TV tuosta päälle vielä vai mikä tässä tapahtuu. Ei TV meinaa, TV ei meinaa lähteä päälle. Onko sekin sammunut sitten? Vai mikä tässä tapahtuu? Nytkö se lähtee päälle? No, mikä täällä tapahtui justiin nyt? Nyt lähti. No. No niin, nyt se lähti. No niin, katsotaan mitä täällä tapahtuu. Täällä systeemissä tapahtuu. Aa, 70. Aha, 79 minuuttia. Anseta pelilevy, okei. 72 minuuttia latausta vielä jäljellä sitten. Sitten, niin sit mä saan nämä. Kiitos vaan vinkistä. Ensimmäinen peli on ladattu jo. Ne Hitmanin kartat ja kaikki siihen tuohon PS3-sen VR-lasi pelaamiseen. Eli mä sain sen, ne paketit tähän sen passin ladattua tuosta ekasta. Nyt mä lataan kakkosta Hitman. Sapirentsa on Hitmanista menossa kakkosesta latautuu. Täällä latautuu nyt näitä, jonossa on täällä. Latautuu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Täällä on 6 juttua. 1 latautuu. 1, 2, 3, 4, 5, 1. 5 on jonossa ja sitten on toi Resident Evil 3:nkin, sekin on keskeytynyt. Viisikymmentäviisi minuuttia vielä lataamista jäljellä tässä ensimmäisessä latauksessa vielä, että kyllä tässä jonkun verran latausta menee sitten ja latausaikaa menee tässä vielä, kun mä lataan sitä sitten kovaa vauhtia tässä, niin saadaan toi ladattua toi. Ei voi pelata nyt mitään. En voi pelata nyt mitään, kun mun pitää ladata toi systeemi. Tossa ja sitten joo. Ihan jees, tää kamera on sitten jonkun mielestä tää litisee ja natisee niin saatanasti tää meikän sen uusi kamera sitten. Että tää muka litisee ja natisee niin saatanasti tää kamera jonkun mielestä. Litisis ja natisis niin perkeleesti. Miksi? Ja niin, tämä nitisis ja natisis niin perkeleesti tämä näin. Että miksi mä ostin tämmösen, enkä sitten 4K-kameraa 600. Mullahan on 4K. Tässä on 4K-ominaisuus. Voi kuvata 4K:ta. Jos mä kuvaan 4K:ta, niin tällä pystyy. Tuolla on 4K, tuolla noin. Tällä pystyisi kuvaamaan 4K:ta tällä. Legrian tällä näin. Ei tää on Legria, kun tää on Lumixi. Tällä voi kuvata 4K:ta, mutta kun minä en 4K:ta kuvaa. En sitten kirveelläkään kuvaa, kun vain Full HD:ta. Vain Full HD:ta, se saa riittää YouTubeen. Mä en tule 4K:ta kuvaamaan, en sitten kirveelläkään. En tiedä, mikä siinä 4K:ssa niin kiehtoo niin saatanasti. Ja sitten kun, jos 4K:ta kuvaa, niin se vie sitä levytilaa aika lailla. Jos 4K:ta kuvaa, niin ei mun levytila riitä, muistit ei riitä sen kuvaamiseen. Ei sitten kirveelläkään, jos mä kuvaisin 4K:ta videota. Että jos mä rupeisin kuvaan 10-15 minuuttia videoakin kuvaan 4K:na, niin se on semmoinen tiedosto, että oksa pois ja hellät tunteet. Kyllä se varmasti on sen, mitä mä sanoisin, 10 gigaa vähintään, tai 20 gigaa vähintään, jos mä kuvaan 10 minuuttia.
4K:ta. Niin kyllä sen tiedosto voi tietää sitten 4K:na, 4K-videona, 4K-video, 4K:ta kuvattuna video. Niin mä uskon, että sen kuvan, sen gigamäärä on yli 20 gigaa, voi olla enemmänkin. Riittääkö? Niin. Kyllä se voi se, tossakin on tonkin tiedosto, mikä on kesken. Sitä on ladattu vasta 10,117 gigaa ja sen oikea gigamäärä on 24 gigaa, 24 gigaa. No on hirveitä tiedostoja, no on hirveitä tiedostoja. Mut sellaista. Mut ei tässä sen kummempaa, niin kiitos nyt. Kiitos vinkistä ja neuvoista, että miten mä lataan noi päkit, kun mulla ei ollut hajukaan, että miten mä saan ne ladattua noi. Ne kartat sinne kolmoseen, niin mä voin ottaa ne suoraan sieltä ja pelata VR-pelaamisella, mutta mä en pääse nyt testaamaan sitä ykköstä, kun mulla on kakkonen latauksessa, nyt kun mä laitan sen heti latautuun ton kakkosen samalla lailla latautuun tuohon, niin mulla on se kesken nyt tuolla toi kakkonen latauksessa, niin mä en pääse pelaamaan nytten. Kun ladataan, niin ei voi pelata sen takia, kun tarvitaan se CD-koneessa olla, että voi ladata noi kakkosen kartat, voi ladata tonne. Että ne on valmiina tuossa kolmosessa sitten, että mun ei tarvi mitään muuta kuin ottaa kolmonen ja VR-pelailu vaan. Näin. Että onks mun toi, mun täytyy tarkistaa tota mun ohjainta tossa, tota pitää tarkistaa. On se ladattu täyteen. Se on akku täynnä sitten. Että voi tuon, noin ton tosta ottaa pois ja noin. Sellaista. Sellaista tähän lähtöön sitten, että oikein mukavaa iltaa kaikille sitten tähän iltaiseen kaikille, mukavaa iltaa kaikille ja tälläin se vaan se ilta tästä etenee. Mä odotan, että mä saan ladattua noi Hitmanit kaikki, niin en jätä sitä yöksi latautumaan, kun sitten se voi jättää nyt tohon latautumaan sitten. Niin sitten vasta kun toi on saatu ladattua, niin sitten minä painun nukkumaan. Ja semmoista. Mutta ei tässä nyt oikein mitään muuta kuin oikein mukavaa yötä kaikille. Ja lauantaita kaikille. Oikein mukavaa viikonloppua. Ja vielä kerran. Kiitos neuvoista. Ehdottomasti kiitos neuvoista. En olisi itse tiedä tota millään, että mistä se homma juttu on, että mistä se saadaan ladattua ne. Niin mulla on ollut hajuukaan sieltä, että miten ne sieltä ladataan. Vaikka mä kuinka katsoin sen, niin mistä se, että ne saa sieltä jotenkin, mutta en tiedä miten. Mut nyt me päästään sitten pelailemaan. Näin. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin. Ja näihin tunnelmiin. Katsotaan sitten, että miten tää sitten tästä menee. Katsotaan kohta vielä. Tässä on 3 minuuttia aikaa, niin katsotaan sitä äkkiä tää yksi. Kun se odotetaan hetki ennen kuin toi yksi on ladattu. Niin katsotaan sitten, että kauan seuraavan lataukseen menee. Colorado. Katsotaan kauan Coloradon lataamiseen kestää. Kun toi on ladattu toi kohta. Toi yksi on ladattu, niin kauan siihen Coloradoon kestää aikaa ladatessa. Katsotaan kauan se ottaa. No 10, ai se menee vaan 10 minuuttia, kun se ottaa. Vai? Se onkin noin lyhyt aika. 9 minuuttia. Noin tuleekin sitten nopeesti. Noin se on kuin 5,11 gigaa. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin nyt mä ootan noin. Ja katsotaan sitten, miten aika riittää tässä yössä vielä, että pelaanko vai enkö pelaa. Se jää nähtäväksi näihin kuviin ja näihin tunneleihin. Pidän lippu korkealle ja tanko liukkaan, jos ei omat riitä. Ja oikein mukavaa yöhön vaan kaikille sitten tähän, että näin se vaan menee, että 5/5 ja kiitoksia neuvoista.
Ei muuta kuin nyt voidaan sitten huoletta pelata mukavasti näitä pelejä. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Pidä lippu korkealle ja tanko liukkaana ja pitäkää toisistani huolta. Ja se on lauantaihin vaan. Jos sä näkee.